Miten Taimätäkki siis tapahtuu? Pointti on se, että tämä meidän normaali ajoharjoittelu täällä toimii ihan perusluonteisena Taimätäk-harjoitteluna. Mut sitten tietty ihan Taimätäk-kilpailuja varten on varattu omia harjoitteluvuoroja. Eli tuolla on niinku treenivuoroja Taimätäkille. Jossa etenkin klubiluokassa, niin totta kai meillä on hidasteita siellä, kun on kaarettomia autoja. Niin se on tehty sellaiset, että ne ei niinku ole mahdottoman vaikeita, mutta kun auttaa tämän turvallisuuden kanssa, ei päästä ihan niin pahoja huippunopeuksia pahoissa paikoissa. Käytännössä kun päästään kilpailuun, on 2 suoritusta, 2 nopeita kierrosta. Ja riippuen vähän tapahtuman luonteesta kestosta, kuinka ajetaanko 1 tai 2 päivän aikana, ja 2 vetoa joka tapauksessa pääsee ajamaan. Joko näistä pääsee suoraan otetaan parempi aika ja sillä otetaan voittaja, tai sitten riippuen aikataulusta niin on myös mahdollista 2 nopeita kierrosta ja niistä otetaan 10 parasta niin kuin tuohon finaaliin eli superläppiin. Tiedot kilpailusta löytyy meidän nettiosoitteesta www.timeattack.fi ja siellä löytyy kilpailukutsut ja kilpailuilmoittautumiset. Sieltä ohjeiden mukaisesti ilmoittautuu osakilpailuun ja tulee paikan päälle ilmoittuna kellon aikana ja varaa tietysti hurjasti niin kuin tämmöistä urheilumieltä ja voittohenkeä mukaan. Jos meidän tämän päivän parhaasta ajasta on tuolla 1.34 muistaakseni oli klubipuolella, sitten me oltiin 1.35 ja 5 olisi ollut. Joo, mutta 1.35 puolella oli niinku klubiluokankin paras aika, et ei sekään mikään huonoa. Oliko Samuli mahdollisesti, joka voitti? Samuli, joo. Samuli Salokangas. Niin, tämmöisellä hienolla retrovärisellä skyllellä. Niin se oli oikeasti tyylikäs. Oli niinku näyttävä auto niin ihan niinku ajaessa kuin täällä varikollakin. Ja sitten totta kai niinku ulkomaan puitteiden mukaan niin ainahan se on plussaa, että autot näyttää hyvältä, helpompi saada sponsoreita ja muita. Et ei kannata ajaa sen vanhalla paskalla golfilla niin kuin minä. Mutta silläkin voi toki osallistua. No joo, eihän siinä. Tullaan kokeilemaan. Ei ole niin vakava laji ja pääsee pienellä mukaan. Ei tarvitse tehdä mitään super isoja satsauksia, että pääsee sisään. Että tulee niin klubiluokkaa ja kokeilee ihan omalla vehkeellä, pikkuhiljaa parantelee, niin sen mukaan tarvittaessa siirtyy korkeampiin luokkiin tai sitten pysyy klubissa, ihan mikä on niinku oma mieltymys. Ei muuta kuin tervetuloa radalle.